Sää kylmenee. Talvi tekee tuloaan. Ajan lika laskeutuu kaduille. Ahdistus linnoittautuu räjähtäneisiin ostoskeskuksiin. Tiedotusvälineet suoltavat väkivaltaa, ihmisten epätoivoa ja tuskaa. Telkkariruutu täyttyy itsemurhaiskuista, pankkivankitraamoista, teatterin lamauttavasta taistelukaasusta, sarjamurhaajista ja sankarillisesta, oikeutetuksi julistetusta terrorismin vastaisesta sodasta. Elämä, jossa laajennettu itsemurha on ainoa onnistumisen kokemus, on onneton. Se on kuin syvä jäädytetty syyttävä sormi. Syyt ovat syvemmällä. Älä tapa. Kapitalismi on toisten hyväksikäyttöön perustuva tuotantotapa. Se on kuin USA:n johtama laajennettu joukkoitsemurha, jossa ainoa onnistumisen kokemus on lopulta maailmansota. Hirviökasvoisessa, vapaassa maailmassa valtaosa ihmisiin kohdistuvista vitsauksista ovat ihmisten itsensä aiheuttamia. Aliravitsemus tappaa ihmisiä eniten. Henkisen aliravitsemuksen seuraukset toiseksi eniten. Vitsauksista julmia, kuolemaa ja riistoa tuottavat yhteiskunnat ja niiden johtajat ovat aina olleet maailman taloudellisen ja poliittisen vallan itseensä käpertyneen totuuden irvokkaita luomuksia. Elämän tarkoitus on elämä. Kaikelle elämälle suotuisten ympäristöolosuhteiden säilyttäminen ja rakentaminen. Ei niiden tuhoaminen. Talvi tekee tuloa.